Suomen senaatti laati itsenäisyysjulistuksen 4. päivä joulukuuta 1917 ja 2 päivää myöhemmin eduskunta hyväksyi sen. Näin Suomen itsenäisyyspäiväksi tuli 6. joulukuuta 1917. Kuukauden viimeisenä päivänä Leninin johtamat bolševikit tunnustivat Suomen itsenäisyyden. Tässä ei siis kestänyt 4 viikkoa. Minkä takia Leninin johtamat bolševikit, jotka olivat hetkeä aikaisemmin kaapanneet vallan niin Moskovassa kuin Pietarissakin, tunnustivat Suomen itsenäisyyden parin päivän neuvotteluiden jälkeen? Oikeastaan kun kokonaisuutta arvioin, niin kyse oli ennen kaikkea sellaista muodollisuudesta. Minkä ihmeen takia? Mutta jotta voimme tähän kysymykseen vastata, niin meidän on ensin vilkaistava sitä kontekstia, jossa nämä päätökset tapahtuivat. Ja tämän kysymyksemme osalta on ennen kaikkea kyse siitä, että mitä oli tapahtunut ennen vuoden 1917 aikana. Venäjän keisarikunnalle vuosi 1917 oli kauniisti sanottuna dramaattinen ja vaiheikas. Venäjä kävi ensimmäisessä maailmansodassa sotaa Saksaa vastaan, ja tämä sota ei ollut vuoteen 1917 mennyt kovin hyvin. Venäjän keisari Nikolai II oli tehnyt sen virheen, että hän oli henkilökohtaisesti ottanut aktiivisen roolin sodan johdossa. No, sen hyvä puoli oli se, että silloin kun sotatoimet sujuivat paremmin, niin keisari sen kunnian keräsi, mutta kun niitä voittoja ei alkanut tulla, niin myöskin se mainehaitta oli nimenomaan keisarin henkilökohtainen, ja hän ei voinut syyttää, eivätkä kansalaiset voineet syyttää kelvottomia kenraaleja, vaan tsaari itse oli syyllinen tähän. Vuoteen 1917 mennessä Venäjä ylipäätään oli ajautunut aika kaoottiseen tilanteeseen. Sotaponnistukset olivat vieneet valtavan määrän maan voimavaroista ja resursseista. Kuohuntaa, poliittista kuohuntaa, jopa kapinan tapaistakin oli valtakunnan eri alueilla. Ja samalla myöskin elintarvikepula oli monilla alueilla verrattain paha. Talous oli ajautunut myöskin aika lailla syvään taantumaan, lukuun ottamatta sellaisia sektoreita, jotka kykenivät tuottamaan sotatarvikkeita asevoimille, ja maa oli todella hankalassa tilanteessa. Ja tässä tilanteessa sitten paine keisaria kohtaan vahvistui, ja tapahtui tämä Venäjän ensimmäinen vallankumous, jossa keisari Nikolai II sitten luopuu vallasta. Tässä näette kuvan kyseisestä kirjelmästä. Hän luopuu vallasta. Aivan ensimmäisessä vaiheessa tarkoitus ei ole alasajaa monarkiaa, vaan hän luopuu vallasta veljensä hyväksi, mutta loppujen lopuksi tilanne on sellainen, että Venäjällä valta siirtyy sitten tällaiselle väliaikaishallitukselle, jonka tärkeimmiksi tehtäviksi tulee sitten tämä maan saattaminen järjestykseen, sodan saattaminen loppuun ja sitten näiden hallinnollisten ongelmien ratkaisu. Ja tämä väliaikaishallinnon toiminnassa sitten yksi niistä kiireellisimmistä asioista on ryhtyä toimiin, jolla estetään maan vakavampi epävakautuminen. Eli käytännössä kun sitä kuohuntaa oli, niin pelättiin laajoja kapinoita, joiden tukahduttamisen keskusvallalla ei resursseja ollut. Ja niinpä tämä väliaikaishallinto aloittikin aika merkittävillä myönnytyksillä. Ja mihin Suomen näkökulmasta se olennaisin oli se, että nämä niin sanotut vuoden 1908 sortokauden lait kumotaan ja eduskuntan toiminta palautetaan taas uudelleen normaali järjestyksen mukaiseksi. No, tällaisessa tilanteessa sitten Suomessahan oltiin aivan uuden edessä, nimittäin nyt Venäjällä oli uusi valta, Suomessa oltiin palattu normaalijärjestykseen ja näitä pahimpia vääryyksiä Suomen näkökulmasta oltiin oikaistu, mutta Suomessahan oli syntynyt tuohon mennessä sellainen tulkinta, joka toki Pietarista katsoen näytti vähintäänkin eriskummalliselle, mutta johon täällä uskottiin, että tässä on itse asiassa kyse vähän tämmöistä, valtioliitto on vähän liian pitkälle sanottu, mutta kyse on siis tästä, että Suomea ja Venäjän muuta keisarikuntaa sitten yhdistää nimenomaan tämä yhteinen keisari. Ja nyt keisaria ei enää ollut, niin kenelle sitten
niin valta tässä uudessa tilanteessa sitten niin kuin kuuluu. No Pietarin väliaikaishallinnon näkökulmasta homma oli selvä, että he olivat perinnettävän keisarille kuuluneen vallan, mutta suomalainen tulkinta asiasta oli erilainen. Ja kesällä sitten 1917 Suomen eduskunta sääti valtalain, jonka mukaan lainsäädäntö ja hallintovalta siirtyy Suomelle ja toisin sanoen ei tunnusteta tämä Venäjän väliaikaisen hallituksen oikeutta ja asemaa tässä vaiheessa. Ja huomioarvoissa on se, että tämä eduskunta, joka lähtee ottamaan pesäeroa tuonne itänaapurin suuntaan ja haluaa siirtää lainsäädäntö- ja hallintovallan Suomeen, niin on nimenomaan sosiaalidemokraattien johtama. Venäjän keisarikunnan eri alueillahan on tällaista vasemmistolaista liikehintää. Siellä on vallankumouksellisia ryhmiä, jotka eivät demokratiaa usko. Ja sitten siellä on sellaisia ryhmiä, kuten tämä Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, jossa se peruslinja on se, että ihanteellinen tavoite, millä toimintatapa, jolla pyritään siihen sosialistiseen järjestelmään, on nimenomaan parlamentaarinen demokratia. Mutta siis nimenomaan sosiaalidemokraattien johdolla säädetään tämä valtalaki, jolla sitten halutaan siirtää valtaa sitten Suomen suuntaan. Ja tuossa vaiheessa jo sitten Suomen poliittisen kentän eri laidoilla keskustellaan voimakkaasti siitä, että itsenäisyys tarvitaan, miten sinne niin kuin päästään. No Venäjän väliaikaishallinto ei tietenkään tästä nyt sitten innostu tämmöistä valtalaista. Se näyttäytyy täysin laittomana toimenpiteenä ja eduskunta määrätään hajotettavaksi heinäkuun lopussa. Ja uudet vaalit sitten pidetään lokakuussa, ja tämä aiheuttaa poliittisen keikautuksen, koska porvarilliset puolueet saa sitten tässä vaiheessa enemmistön. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että kun sosiaalidemokraatit olivat sitten vetäneet tällaista itsenäisempää linjaa ja pyrkineet irrottautumaan Venäjän holhouksesta, niin nyt tämä porvarillinen senaatti, jonka aatetoverit tosiasiallisesti oli nyt sillä Pietarissa vallassa, Kerenski, Sakki, niin koki, että nyt niin kun mennään yhteistyössä Venäjän kanssa, että lähdetään etenemään. Toki kriitikko muistuttaa taustalla, että nyt on jo kerran nähty, että kun Pietarin varpaille kunnolla polkastaan, niin sitten tapahtuu asioita. Eduskunta hajotettiin, mutta uudet vaalit kumminkin saatiin pitää ja mitään näitä sortolakisysteemeitä ei palautettu. Mutta nyt lähdetään ajamaan niin kuin asiaa eteenpäin yhteistyössä, joka tosin sitten nyt käytännössä osoittautuu sellaiseksi, että ei sillä Pietarissa ole haluja lähteä tätä valtakuntaa nyt hajottamaan. Voidaan keskustella Suomen asemasta, mutta ei itsenäisyydestä. No Venäjän kuohunta jatkuu. Tämä väliaikaishallintohan ei kykene ratkaisemaan sotaa, ei voittoisesti taistelukentillä eikä ole niin halua irrottautua siitä. Ja ongelmat jatkuu. Kaikki ne oikeastaan ongelmat, mitkä oli keisarivallan lopussa, jatkaa pahenemistaan. Sillä toki tapahtuu näitä uudistuksia, millä tietyiltä osin sitä painetta voidaan purkaa, niin kuin nämä sortolakien lakkauttaminen Suomessa ja eduskunnan toiminnan palauttaminen, mutta kokonaiskuvassa nämä on liian vähän ja liian myöhään. Ja sitten monet väliaikaishallinnon toiminnot on suoraan jatkumoa sitten tänne keisarivallan toiminnalle, jolloin se uskottavuuskin alkaa heikkenemään. Niin syntyy sitten tämä lokakuun vallankumous, jossa bolsevikit tarttuu aseisiin ja kaappaavat vallan Venäjän alueella. Tämä vallankaappaus nimenomaan onnistuu Moskovassa ja Pietarissa sekä sitten näillä läntisen Venäjän keskisillä alueilla ja saavat nämä monelta osin tärkeimmät alueet haltuun, mutta laajat alueet nykyisen Puolan, Valko-Venäjän, Ukraina-alueella, Kaukasuksella, Siperian suunnalla, Aasia ylipäätään eivät päädy tähän bolsevikkivaltaan. Ja tämä sitten suistaa Venäjän yhä pahenevaan epävakauteen ja herää ne kysymykset siitä, että kenelle se valta kuuluu. Ja nyt tapahtuu Suomessakin käännös tässä ajattelussa. Eli kun nyt meillä on porvarillinen senaatti ja porvaristoenemmistöinen eduskunta, niin nyt kun sinne valtaan Pietarissa nouseekin bolsevikit, jotka on aatteellisesti jotain aivan muuta, niin nyt lähdetään sitten etenemään kohti sitten sitä itsenäisyysjulistusta. Marraskuun aikana sitten, kun tämä bolsevikkivalta tosiaan näyttää ainakin toistaiseksi vakiintuvan sinne Venäjän tärkeimmille alueille, niin
keskustelu itsenäisyydestä Suomessa kiihtyy. Ja että nyt se on se hetki. Ja tätä ruokkii myöskin se, että tämä bolshevikkihallitus Leninin johdolla antaa julistuksen, jossa se ilmoittaa, että kansoilla on itsemääräämisoikeus, mikä tarkoittaa sitä, että niillä on oikeus erota Venäjästä. Ja tästä lähtee sitten pyörät sitten loppujen lopuksi enemmän se pyörimään, mutta kulisseissa tapahtuu paljon muutakin. Täysin vapaus elämänsä järjestämiseen Suomen kansalle, samoin kuin kaikille muillekin Venäjän kansoille. Suomen kansan vapaaehtoinen rehellinen liitto Venäjän kanssa. Ei mitään holhousta, ei mitään valvontaa ylhäältä päin Suomen kansaan nähden. Tällaiset ovat kansankomissaarien neuvoston politiikan periaatteet. Vain tällaisen politiikan avulla voidaan luoda Venäjän kansojen keskinäinen luottamus. Tällaisessa ilmapiirissä voi kestää ja voittaa vain yksi valta, sosialistinen valta. Tällaisessa ilmapiirissä kelpaa vain yksi taktiikka, Dantonin taktiikka. Rohkeutta, rohkeutta ja vielä kerran rohkeutta. Jos tarvitsette meidän apuamme, me annamme sitä teille. Veljellisesti ojentaan teille käden. Tästä voitte olla varmat. Näin puhui Joosif Stalin Suomessa sosiaalidemokraattisen puoluekokouksessa marraskuun viimeisellä viikolla 1917. Lenin oli lähettänyt Stalinin luottomiehensä Suomeen sosiaalidemokraattien puoluekokoukseen, koska Lenin halusi, että sosiaalidemokraatit tarttuisivat aseisiin ja ryhtyisivät Suomessa vallankumoukseen. Näin ei kuitenkaan käynyt. Suomen sosiaalidemokraattinen puoluehan oli sellainen puolue, että toisin kuin monet näistä demokraattisista ja tasavaltalaisista puolueista historiassa, niin se oli aivan aidosti demokraattinen puolue ainakin päälinjan osalta, mikä tarkoitti sitä, että he näkivät ennen kaikkea parlamentaarisen demokratian keinona saavuttaa sosialismin tavoitteet. Ja tästä heillä oli myöskin kokemusta siitä, miten he olivat pystyneet aidosti vaikuttamaan asioihin. Monia yhteiskunnallisia uudistuksia oltiin tehty ja oltiin tekemässä ennen sisällissotaa. Niin oli vahva kannatus ja myöskin porvaristo oli niihin sitten myöntynyt. Niin miksipä ei? Toisaalta sitten sosiaalidemokraateissa oli myös vahva ja tässä vaiheessa kasvava vallankumouksellinen siipi, jotka näkivät sen, että nimenomaan aseellisella vallankumouksella voitaisiin saavuttaa sitten tämä sosialismi paremmin ja nopeammin. No 26. marraskuuta äänestettiin ja vallankumoukselliset eivät saaneet tahtoansa läpi. Äänet menivät 59-43, mutta käytännössä tämä päätös jätti tämän aseellisen vallankumouksen vaihtoehdon olemassa olevaksi. Eli päätöksessä hyväksyttiin sekä parlamentaarinen vaikuttaminen että kumouksellinen vaihtoehto toimintamuodoiksi ja ei sitouduttu siihen. No kumpaan tietä lähdettäisiin kulkemaan? No tämä oli Stalinille pettymys, tämä oli Leninille pettymys. Tilannehan nimittäin oli sellainen, että kun 26. päivä sitten Suomen sosiaalidemokraatit päättivät, että aseisiin ei tartuta, niin Venäjällähän oli jo leimahtanut sitten tämä sisällissota käyntiin. Käytännössä Venäjän sisällissota käytiin siitä marraskuun ensimmäiseltä viikolta alkaen, ja sehän sitten, kuten tiedetään, jatkui sitten pitkästi ensimmäisen maailmansodan jälkeisenkin aikaan saakka. Syksyllä 1922 sitten taistelut laajemmassa mittakaavassa viimein taukosivat, mutta Stalin ei pystynyt saamaan sosiaalidemokraatteja vakuuttuneeksi siitä, että näidenkin pitäisi tarttua aseisiin ja kaapata valta, kuten bolshevikit olivat siinä naapurissa tehneet. 26. päivä marraskuuta sosiaalidemokraatit päättivät, että aseisiin ei tartuta, ja tuossa vaiheessahan siis Suomessa keskustelu itsenäisyydestä vellosi poliittiselta laidalta toiselle, ja oikeastaan kyse oli lähinnä siitä, että milloin, millä keinoilla ja minkälaista valtiovaltaa ryhdytään rakentamaan, että se oli sellainen jaettu näkemys, tämä pyrkimys itsenäisyyteen. Svinhufvudin johtama senaatti sitten
antoi tämän itsenäisyysjulistuksen 4. joulukuuta ja 2 päivää myöhemmin sitten eduskunta vahvisti sen. Tässä tilanteessa nyt sitten oltiin julistauduttu itsenäiseksi ja Pietarissa vallassa olevat bolshevikitkin olivat julistuksissaan kertoneet, kuinka Venäjän kansoilla on oikeus itsenäisyyteen. Porvarillinen senaatti ei tiennyt tästä Stalinin vaikuttamismatkasta mitään tässä vaiheessa, mutta tilannehan oli sellainen, että eihän valtio ole itsenäinen, kun se vain julistautuu sellaiseksi. Ja jotta voidaan suvereenien joukkoon päästä, niin pitää sitten saada toisilta valtiolta ne tunnustukset. Poliittisista syistä tosiaan sitten tämä Svinhuvudin senaatti ei oikein kokenut sitä Venäjää ensimmäisenä vaihtoehtona, että sinne lähdettäisiin hattukourassa kyselemään, vaan katset suuntautuvat tuonne länteen ja luonnollisestikin Ruotsi oli tässä se ilmeinen vaihtoehto. Ja sinnehän laitettiin Paasikivi asialle sitten länsinaapuriin, että saataisinko me tunnustus sieltä sitten. Ja ruotsalaiset sitten totesivat, että suhtautuvat lähtökohtaisesti suopeasti tällaisiin toiveisiin, mutta että mitäpäs ajattelitte siellä Suomessa tehdä maassa olevien venäläisten sotilaiden kanssa. Suomessa oli 5-numeroinen määrä keisarillisen armeijan sotilaita, joista tuossa vaiheessa nyt ei vielä oikein selvää saanut, että kenen puolelle ne on tässä Venäjän sisällissodassa kääntymässä ja mitä ylipäätään on tapahtumassa. Ja niin tämä Ruotsin pääministeri Edén ei luvannut Suomelle itsenäisyyden tunnustamista, vaan kehotti Suomea kääntymään sitten Venäjän hallituksen puoleen. Suomen sama vastaus Ruotsista oli hyvin tämmöinen diplomaattinen ja kutakuinkin menee sillä tavalla, että Ruotsin hallitus on ottanut lämpimällä myötätunnolla vastaan tiedon tästä Suomen pyrkimyksestä kohti täydellistä itsenäisyyttä ja ymmärtävät, kuinka Suomella on tämmöinen harras toive siitä, että Suomi tunnustettaisiin riippumattomaksi valtioksi, mutta tämä ei ole kuitenkaan mahdollista nyt tässä tilanteessa. No, Paasikiven tehtävä sitten jatkui. Hän tapasi 4 päivää Ruotsin pääministerin tapaamisen jälkeen Tanskan ulkoministeri Scaveniuksen. Ja tämä sitten myöskin sanoo, että asioikkahan ensimmäisenä mieluiten näiden suurvaltojen kanssa, että ymmärretään ja sympatiaa ja kaikkea kivaa, mutta että tämä ei ole tämmöisen Tanskan tapaisen valtion asia ensimmäisenä olla tunnustamassa Suomea. Ja vastaava kohtelias, myötämielinen, mutta kielteinen, niin vastaus sitten saatiin myöskin Norjan suunnalta. Myöskin Saksan suunnalla oltiin tuntosarvet koholla liikenteessä, vaikkakin sitten matalammalla tasolla, ja tiedusteltiin Saksan näkemyksiä. Saksan kannaltahan tilanne oli tässä myöskin muuttunut, eli suomalaisia oli tullut sinne sotilaskoulutukseen ensimmäisen maailmansodan aikana tämä niin sanottu jääkäriliike, ja suomalaisiahan taisteli nimenomaan siellä itärintamalla Venäjän keisarikuntaa vastaan, ja hiukan aikaisemmin, jos tällaista olisi ollut, niin olisi varmastikin Saksan näkökulmasta ollut oikein otollista, että ruokitaan separatismia sitten siinä Venäjän sivustassa, mutta tilanne oli sellainen, että kun joulukuussa suomalaiset sitten lähestyvät saksalaisia, niin itse asiassa Saksalla oli käynnissä neuvottelut sitten bolshevikkien kanssa siitä, että miten saattaisiin aselepoa aikaiseksi ja millaisella aselepolinjalla. Ja ja tämä oli sitten vahvistettu siinä joulukuun puolen välin tietämissä, ja suurin piirtein viikkoa myöhemmin sitten käynnistyivät rauhanneuvottelut sitten Saksan ja Venäjän välillä. Niin tässä tilanteessa saksalaiset eivät sitten halunneet mitään tällaisia siirtoja, mitkä olisi näyttäytyneet tuolta Pietarista katsoen epämiellyttävälle. Eli he halusivat aselevon, tai aselevon olivat saaneet, he halusivat rauhan idän kanssa, keskittää voimavaransa sitten sotaponnistuksiin lännessä. Ja tässä tilanteessa olisi ollut melkoinen diplomaattinen kämmi sitten yhtäkkiä tunnustaa Suomen itsenäisyys. Ja Saksa ei sitten myöskään halunnut tällaisessa tilanteessa sitä
niin kuin vaarantaa näitä neuvotteluita bolshevikkien kanssa, mutta saksalaiset kuitenkin olivat tiedustelleet hyvin varovaisesti näissä Brest-Litovskin neuvotteluiden yhteydessä, että miten Venäjällä nyt oikeasti suhtaudutaan, jos Suomi halusi itsenäistyä. Ja bolshevikkien viesti oli tätä heidän propagandistisen julistuksen toistamista, että Venäjä on valmis milloin tahansa tunnustamaan Suomen itsenäisyyden, jos Suomi sitten tätä pyytää. Mutta siis, Suomi sai kehotuksen kääntyä bolshevikkihallinnon puoleen, ja niin sitten tehtiinkin. Suomen porvarillinen senaatti lähetti edustajansa pyytämään bolshevikeilta tunnustusta itsenäisyydelle, ja käytännössä homma osoittautuu juuri niinkin helpoksi kuin mitä saksalaisille oltiin vihjailtu. Pyyntö esitettiin ja pienten muotoseikkojen tarkasteluiden jälkeen Venäjän bolshevikkihallinto tunnusti Suomen itsenäisyyden. Mutta miksi? Jälkikäteen tästä syistä, minkä takia bolshevikit tunnustivat Suomen, niin siitä on tehty sellaisia mutkat suoriksi tulkintoja, jotka ovat palvelleet aikakautensa poliittista agendaa ja sitä, mitä on sopivana voinut pitää. Mutta itse asiassa se, miksi Lenin itsenäisyyden tunnusti, niin syyt olivat melko suoraviivaisia ja loogisia. Ensinnäkin yksi seikka oli se, että he olivat esittäneet tämän propagandistisen näkemyksen kansojen itsemääräämisoikeudesta ja halusivat ihan oikeasti siinä niin kuin pitäytyä, että se propaganda vastaisi sitten sitä, mitä he tekevät. Ja Suomi oli tässä sopiva tapaus niin monellakin tavalla, joka perustuu näihin seuraaviin. Ensinnäkin Venäjän keisarikunta oli todellakin mahtava valtakunta hajoamisen tilassa. Ja tässä on kartta, jossa näkyy tämän Venäjän sisällissodan aikana julistetut erilaiset valtiot. Näistä kaikki eivät todellakaan mitään eri kummallista valtiollista statusta saavuttaneet, mutta tässä kartalla niin näkyy kaikki tällaiset alueet, jotka niin julistautuivat omiksi valtioiksi. Tämä oli se hajoavan valtakunnan realiteetti, jossa piti miettiä, että minkä alueiden hallinnasta oikeasti voidaan ryhtyä sitä vääntöä käymään. Ja Suomi oli kätevä paikka, jossa voitiin osoittaa, että propaganda ei ole vain propagandaa, vaan oikeasti sitä poliittista ohjelmaa. Ja koska Leninin näkökulmasta katsoen tai bolshevikkien näkökulmasta katsoen, Suomella oli odotettavissa kaksi tällaista positiivista skenaariota. Nimittäin he kyllä asioivat Suomen porvarillisen hallinnon kanssa ja sitä kautta sitä tiettyä luottamusta siinä välillä ei ollut, mutta bolshevikit olivat olleet yhteyksissä näihin sosiaalidemokraatteihin ja näkivät, että Suomessa on tulossa vallankumous. Ja se tarkoitti sitä, että okei, nyt voidaan tunnustaa tämän porvarillisen valtion itsenäistyminen, mutta kun siirrytään tulevaisuuteen, niin siellä odottaa sellainen tilanne, että Suomi on sosialistinen valtio ja joko palaa sitten äiti Venäjän yhteyteen sosialistisena valtiona tai sitten siellä ryhdytään rakentamaan sosialistista tulevaisuutta, jolloin siinä on sellainen valtio, minkä kanssa voidaan olla tekemisissä. Nimittäin tämä itsenäisyyden tunnustaminen, vaikka sitä pyysi porvarillinen senaatti, niin bolshevikit tiesivät sen, että nimenomaan sosiaalidemokraatit olivat ajaneet itsenäisyyttä ja että näillä suomalaisilla sosialisteilla oli vahva kannatus itsenäisyydelle, niin itse asiassa nähtiin, että tunnustamalla Suomen itsenäisyys voitiin vahvistaa suomalaista sosialismia ja vahvistaa sitä vallankumousta, kun muistamme sen, että sieltä Stalinin reissulta alkaen oltiin luvattu SDP:lle, jos he tarttuvat aseisiin, niin aseellista tukea ja tukea ylipäätään. Eli yksi. Valtakunta oli hajoamassa ja piti miettiä, että mitkä taistelut käydään.
Suomi oli kätevä päästä irti, koska siellä itsenäisyyshankkeet olivat olleet nimenomaan poliittisesti myötämielisten tahojen tai hyväksyttävimpien tahojen juttu aikaisemmassa vaiheessa. Ja voitiin ajatella, että suotuisaan lopputulokseen päästään tällä itsenäisellä Suomella, joka on joko halukas liittymään takaisin Venäjän yhteyteen tai sosialistisena maana se on sellainen, että sen kanssa voidaan suhteesta solmia. Toisaalta pitää muistaa se, että sisällissota Venäjällä oli käynnistynyt marraskuussa 1917, ja tämä bolshevikkivalta, sitähän ei tunnustettu universaalisti. Venäjän sisällä koko joukko tahoja esiintyi laillisen hallitusvallan edustajina, ja bolshevikeilla oli itsellään tarve legitimoida omaa valtaansa. Tässä on kuva, jossa on bolshevikkien edustajia Tukholmassa 1917 reissulla. Heillä oli tarve legitimoida sitä omaa valtaansa. Ja kun nyt oli syntynyt sellainen tilanne, että Pohjoismaat olivat suositelleet suomalaisia kääntymään bolshevikkien puoleen, saksalaiset olivat tiedustelleet heiltä rauhanneuvotteluiden yhteydessä tästä, että mitä ollaan, niin tämä, että Lenin tarttuu tähän syöttiin, tunnustaa Suomen, niin tämä vahvistaa myöskin bolshevikkien omaa asemaa. Eli kun heihin on viitattu tällaisena päätöksiä tekevänä tahona, ja he tekevät sitten tällä tavalla päätöksen, jossa myöskin osoittavat sen propagandansa muuksi kuin pelkiksi puheeksi, niin se voitiin nähdä, että se vahvistaa bolshevikkivallan asemaa. Kun he tunnustaa valtion suvereniteetin, ja sitten seuraa niitä muita tunnustuksia, Suomesta näin kiistatta tulee suvereeni valtio, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että on myös efektiivisesti hyväksytty tämä bolshevikkivalta tällaisena legitiiminä valtiovallan edustajana. Sitten olivat tällaiset sotilaalliset realiteetit. Tosiaan Venäjä syöksyy sisällissotaan ja huomioarvossaan se, että tämä vallankumouksellinen alkumenestys oli vahva, mutta siinä vaiheessa, kun bolshevikkien vastustajat saivat homman toimimaan, niin nämähän ajautuvat puolustuskannalle. Ja jos katsotaan tätä nyt karttaa, niin tilannehan oli sellainen, että bolshevikkien näkökulmasta Suomi oli lähellä valtakunnan vanhaa pääkaupunkia, tai vielä tuossa vaiheessa pääkaupunkia, ja uuden rintaman avaaminen siihen sitten oli hyvin vaarallista. Ja tämä riskihän siinä nimittäin oli, jos nimittäin olisi käynyt niin, että Lenin ei suostu tunnustamaan itsenäisyyttä, porvarillinen senaatti Suomessa taas sitten toteaa, että no perhana, mepä lähdetään ajamaan tätä itsenäisyyttä, niin mitä sitten? Tulisiko uusi rintama? Ja sellainen epävarmuustekijä, mä en ole itse asiassa itse tästä löytänyt niin kuin, en suomalaisista enkä venäläisistä tai kansainvälisistä lähteistä niin kuin, tai tutkimuskirjallisuudesta mitään selkeää kommenttia, mutta eli tämä on ihan oma pohdintaa. Mutta huomioarvoisa on se, että kun Suomi ensimmäisen maailmansodan aikana oli Pietarin puolustukselle tärkeä alue, niin Suomeen tuotiin kymmeniä tuhansia keisarillisen armeijan sotilaita. Ja nämä keisarillisen armeijan sotilaathan, heidän päällystönsä oli hyvin pitkälle tämmöistä niin kuin hallinnon näkökulmasta luotettavaa aristokratiaa ja muuta porukkaa, niin ei silloin tämä keisarillinen armeija ei puuttunut Suomen sisällissotaan käytännössä. Toki karkureita lähti ja liittyi sitten niin kuin näihin punakaarteihin, mutta se varsinainen keisarillinen armeija niin kuin pysyi sivussa ja olennaisilta osin rauhallisesti riisuttiin aseista. Mutta että sellainen spekulatiivinen kysymys on, että jos Lenin olisi sanonut ei itsenäisyydelle ja se olisi sitten todettu tämmöinen sotilaallinen uhka, niin olisiko siinä ollut vaara se, että nämä maassa olevat keisarillisen armeijan joukot, joiden päällystö oli olennaisilta osin antibolshevikkeja, niin olisiko sitten syntynyt tämmöinen todella vaarallinen uusi rintama ja entiteetti, ja oliko tämä se, mitä niin kuin pelättiin? Että mitä tekee nämä jo niin kuin suomalaiset tilanteessa, jossa itsenäisyyttä ei tunnusteta, ja kun maassa on kymmeniä tuhansia sotilaita, joiden johto on antibolshevikkeja lähtökohtaisesti, niin tämä vaara siitä uudesta rintamasta. Että miten suuri vaikutus tällä oli. Mutta selvää on ja kiistatonta se, että Leninin näkökulmasta Suomi vähintäänkin piti pitää sivussa tästä Venäjän sisällissodasta, että sitä ei haluta siihen mukaan. Ja tämä itsenäisyyden tunnustaminen, siinähän niin kuin nämä 3 skenaariota oli kaikki niin Leninin näkökulmasta hyviä, eli porvarillinen Suomi,
ei kiinnostusta vaarantaa itsenäisyyttä sotimalla varmastikaan, sen kanssa pärjätään. No, toivottiin sitä vallankumousta, no sitten tulee sosialistinen Suomi, jos se onnistuu, joka joko liittyy takaisin Venäjään tai on ystävällismielinen valtio. Eli jos ja kun tämä sotilaallinen realiteetti oli sellainen, että uuden rintaman avaamista piti välttää ja Suomea ei haluttu tähän konfliktiin mukaan, niin tässähän se itsenäisyyden tunnustaminen riippumatta siitä, että minkälainen lopputulema sitten on, niin oli ainakin lyhyellä keskipitkällä aikavälillä järkevää vetoa. Eli ne olivat tällaisia hyvin reaalipoliittisia nämä syyt. Sitten on loppuun todettava, että tätä Leninin tunnustustahan on pidetty sellaisena lahjana Suomelle, Suomen itsenäisyys, mutta tämähän on itse asiassa myöhempi sepitelmä. Toisen maailmansodan jälkeen, kun sitten Leniniä syystä, jonka hyvin tiedämme, muisteltiin, niin silloinhan sitten palattiin tähän vuoden 1905 konferenssiin, jonka nämä bolshevikit olivat pitäneet Suomessa. Eli kun Venäjän alueella oli ollut vaarallista tämmöisten vallankumouksellisten ryhmien toimia, niin Suomi oli vähän väljempiä vesiä siinä mielessä. Niin nämä bolshevikit olivat kokoustaneet sitten Suomessa, ja näissä yhteyksissähän sitten kerrottiin 40 vuotta myöhemmin, miten Lenin oli suhtautunut suopeasti siihen, että Suomelle se itsenäisyys annettaisiin, mutta pitää muistaa, että tuossa vaiheessa 1905 tietämillä ei Suomessa ollut mitään laajaa itsenäisyysliikehintää, ja se, että mitä siellä sanottiin, niin missä määrin voimme luottaa siihen, että 40 vuotta myöhemmin kerrotaan, että näin sanottiin, niin usko ken tahtoo. Jos itsenäisyys olisi ollut Suomelle Leninin lahja ja 1905 sellaisena luvattu, niin olisi kovin erikoista, jos tätä ei olisi tuotu jo silloin 1917-1918 esille, että näinhän me luvattiin silloin ja nyt me se toteutettiin. No mitään tällaista 17-18 ei sanottu, eikä sitten niin kuin näihin palattu myöskään myöhemmässä vaiheessa. Toki propagandistisesti sitten Stalinin Neuvostoliitossa 30-luvulla näitä sitten kyllä tuotiin sitten esille, mutta että niin kuin mikään tällainen dokumentti tai aikalaislähde tai se, miten bolshevikit sitten julkisuudessa esiintyivät, eivät sitten viittaa mihinkään tällaiseen. Mutta ajatus siitä, että Lenin Suomelle itsenäisyyden 1905 lupasi ja 17 sitten sen toteutti, niin kyllähän se oli suomettuneessa Suomessa tai tuossa suomettuvassa Suomessa niin hyvinkin sellainen taas tarina, johon uskominen oli miellyttävää. Ja pitää tietysti muistaa, että tällä tarinallahan saatiin toki myöskin sitä selkänojaa, eli se ei pelkästään ollut tämmöinen niin kuin lipevää itänaapurin nuoleskelua, se, että ruvetaan puhumaan Suomesta itsenäisenä valtiona niin, että se olisi Leninin lahja, vaan myöskin kun pelataan se Lenin-kortti siihen mukaan, niin myöskin se oli sitä selkänojaa, että kyllähän nyt neuvostonjohdonkin pitää muistaa, että Suomen itsenäisyys oli Leninin lahja, minkä hän lupasi jo ennen kuin koko Neuvosto-Venäjääkään oli olemassa, niin vuonna 1905 niin vallankumouksellisten kokouksessa. Eli voisi sanoa, että tietyllä tavalla taas sitten sellaista, että valhe, joka palveli montakin tarkoitusta. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaa. Tässä lopussa on sitten videoita, jotka liittyvät tähän Suomen tilanteeseen itsenäisyyden alkutaipaleella tai kautta siinä murrosvaiheessa ja siinä, että kuinka sitten kävikään, miten Suomessa sitten suistuttiin sisällissotaan. Kiitoksia.